Tervetuloa katsomaan Marin Kässäpäivis videopodcastia, jonka 116. jakso tää on. Mä oon Mari ja Marin Kässäpäivis on mun käsityöaiheinen YouTube-kanava. Näissä mun videoissa puhun tekemistäni käsitöistä ja kaikesta niihin liittyvästä ja vähän aina höpöttelen muustakin elämästä yleensä. Tänään kun kuvaan on torstai 11. kesäkuuta 2020 ja edellisen kerran oon kuvannut parisen viikkoa sitten. Eli silloin oltiin vielä toukokuun puolella ja nyt ollaan jo hyvän matkaa kesäkuun puolella. Ja koska kuukausi on vaihtunut, niin tässä jaksossa muun muassa kerron viime kuun alanka- ja käsityötilastoista. Ja muut aiheet, mistä tänään puhun, meni tuossa videon alussa sen alkumusiikin aikana. Videon alle tulee kaikista käsityöohjeista ja muista asioista, mitä tässä jaksossa mainitsen, niin linkki siinä on videon alla. YouTubessa linkkilista ja samainen linkkilista tulee mun blogiin ja Ravel-ryhmään, jotka molemmat nekin on nimeltään Marin Kässäpäivis. Tuosta videon alta voi peukuttaa tätä jaksoa, jos tykkää tästä, ja sitten voi tilata mun kanavan. Hitaasti ja varmasti on tullut uusia tilaajia. Kiitos teille kaikille. Ja ajattelin, että olisipas hauska, jos tulisi seuraava tasaluku täyteen, ennen kuin mun podcast täyttää seuraavan kerran vuosia. Ja mä oon aloittanut tän syyskuun alussa ja nytten syksyllä tuleeko sitten jo 4 vuotta täyteen tätä. Kauhean äkkiä menee aika. Niin olisipa hauskaa, että siihen mennessä olisi myös seuraava 100 lukutilaajia täynnä. Ja sit ainakin järjestän jonkun arvonnan, jos tulee 4 vuotta täyteen ja tulee seuraava tasalukutilaajia täyteen. Ja videon alle voi myöskin kommentoida tätä, mutta kommentoida voi monessa muussakin paikassa. Niihin kaikkiin löytyy linkit siitä videon alta, mutta Ravelryssä voi kommentoida, Facebookissa voi kommentoida, voi lähettää yksityisviestiä tai sähköpostia. Kaikkiin niihin löytyy linkit siitä videon alta. Ja tänään kuvaan taas vähän eri paikassa kuin missä on pitkään aikaan kuvannut, eli kuvaan meidän ompelimossa Nokialla. Ja ihan kauheasti ei välttämättä tänään ole asiaa, koska ihan kauheasti en ole ehtinyt käsitöitä tekemään, eikä oikein mitään semmoisia ajankohtaisiakaan juttuja paljon, mutta ajattelin nyt kuitenkin kuvata, ettei tulisi liian pitkäksi tauko, ettei tule sitten seuraavaan jaksoon kauheasti asiaa. Ja kiva, kun oot tullut katsomaan. Toivottavasti viihdyt tämän mun jakson parissa. Ajattelin tällä kertaa näyttää samalla kertaa sekä valmistuneet että keskeneräiset, tai oikeastaan on vain yksi keskeneräinen, niin sitä on turha erikseen näyttää. Nämä kaikki on aika pieniä neulomuksia tai virkkauksia. Mä en ole nyt ihan kauheasti ehtinyt tekemään käsitöitä, mutta jotain on kuitenkin valmistunut. Ja aloitetaan vaikka tästä maskerista. Tämä on taas sille mun omalla ohjeella tehty. Tämmöinen yksivärinen, tummanpunainen tai viininpunainen maskerimyssykkä. Nyt en valitettavasti ottanut vyötettä mukaan, niin en muista mitä tämä lanka on. Mutta olisikohan se ollut jotain. Olisikohan tässä ollut viskoosia ja jotain keinokuitua, mutta tuommoinen aika kiiltävä pintainen lanka. Olen aikaisemmin samasta langasta pinkkisävyisenä tehnyt ihan saman mallisen maskerin. Ja nyt mulla jäi sitten vähän molempia, eli tätä tummanpunaista ja sitten sitä pinkkiä, niin teen niistä vielä ainakin yhden maskerin. Ja katsotaan, jos sitten vielä jää lankaa, mutta ei varmaan, ne ei sitten enää riitä maskeriin, mutta ainakin vielä semmoinen joku raidoittuva pinkillä ja tällä tummanpunaisella tulee semmoinen maskeri. Ja ihan samalla mallilla tein toisen maskerin. Tämä itse asiassa mulla taisi olla viimeksi kesken, kun kuvasin. Tuo sen verran kirkas valo, että ainakin mun kameran näytöllä näyttää vaaleammalta kuin onkaan nämä. Tässä on siis tuolla alussa ihan yksi väristä tuosta turkoosia puvillalankaa. Ja sitten tämä muuten on neulottu niin, että siellä on joka toisella kerroksella se yksivärinen puuvillalanka ja joka toisella on sitten tuommoinen vähän kirjava, vähän epätasainen lanka, mikä mun mielestä oli suurimmaksi osaksi sekin puuvillaa. Ja nämä molemmat on menossa sytomyssyiksi. Eli varmaankin menee siihen tyksin sytomyssykeräykseen, kunhan on taas joku sopiva määrä valmiina, niin toimitan näitä sitten
kerääjälle. Varmaankin menee tuohon syksyyn ennen kuin toimitan näitä eteenpäin. Sitten kun tuosta turkoosista paskerista jäi vähän noita lankoja, niin virkkasin ne heti pois. Isoäidin neliöiksi näytin viimeksi, kun olen innostunut virkkaan puuvilla langoista isoäidin neliöitä, niin virkkasin noikin langat heti pois. Tässä on sitä yksi väristä pelkästään. Sitä tuli itse asiassa kolme. Joo. Sitä on kolme tilkkua sitä yksi väristä puuvilla lankaa. Sitten se riitti vielä yhden tilkun keskustaan. Ja sitten kaksi on tehty tuosta epätasaisesta langasta. Sitten tein muutamia näitä tavasipesusieniä taas. Koitin käyttää joitakin pellavalankoja loppuun, eli mä virkkaan nämä pellavalangoista. Tässä on nyt yhdistetty tuommoista, se on ihan vaaleen punaista, ja sitten on tuommoista aika violettisävyistä. Tää tuossa sinisemmältä kuin oikeasti on. Ja tää on siis tämmönen pesusieni. Laitan ohjelinkin alle. Ja nämä langat oli semmoista ihan ohkasta pellavaa, niin mä oon koko ajan käyttänyt sitä kaksinkertaisena. Eli noissa on, toinen on sitä vaaleanpunaista, toinen tuota violettia. Ja näissä on sitten kaksinkertaisena se violettilanka. Sitten sitä violettia edelleen jäi, niin sitten yhdistin sitä ihan luonnonväriseen pellavalankaan. Ja tein sitten violetista tuon ripustuslenkin. Ja sitten tein näihin tavaseihin sopivan saippuapussin. Nyt en taas huomannut ottaa saippua mukaan, mutta idea on siis se, että tänne voi laittaa saippuan sisälle. Ja joko niin kuin käyttää säilytyspussina tai sitten ihan pestä itseensä sillä, että on samalla vähän tämmöinen niin kuin kuoriva. Tai sitten jos on jotain saippua loppuja, niin ne voi laittaa tänne ja saa tämän kanssa käytettyä loppuun. Ja tässä on sitten vielä siitä vaaleanpunaisesta ihan viimeiset metrit tuossa ripustuslenkissä käytetty. Ja sitten oli tämä vaaleanpunainen ja violetti käytetty loppuun, niin sitten otin seuraavan pellavan jämän. Ja tämä on sitten ihan tumman ruskeata rohdin pellavaa. Eli vähän paksumpaa kuin noi äskeiset tavasit tai niissä olevat langat. Eli tämä on ihan yksinkertaisena tehty. Sitten mielestäni olen näyttänyt tätä patalappua, koska on valmiina. Vaikka tämä on valmistunut jo jonkun aikaa sitten. Eli tein tämmöisen maastovärisen jämälankapatalapun. Tämä on siis kaksinkertainen, aloitetaan, se on tuosta aloitettu ja virkataan spiraalina ja sitten tuolla toisella puolella on, tuossa kohtaa on sauma, mikä se on lopetettu. Laitan tästäkin linkin alle. Mä aina välillä on innostunut tekemään enemmänkin näitä jämälankapatalappuja just tällä mallilla, koska tämä saa tosi helposti käytettyä kaikki pienetkin jämälangat. Ja tykkään, että ne on tämmöisiä monen kirjavia. Ja tämä on itse asiassa tämä aloitettu jo tammikuussa. Tämä on siihen 31 aloitusta tammikuussa haasteeseen, jota pitää Knitting with Nelly podcast ton The Process Back podcastin kanssa. Ja siinä on semmoinen siinä haasteessa, että sen työn pitää painaa vähintään 50 grammaa, tai siinä pitää olla joku tietty metrimäärä lankaa, tai sen työn pitää viedä tietty aika tunteina. Niin mä sitten ajattelin, että kun toi patalappu nyt ei paina 50 grammaa, enkä ole ihan varma, että onko mulla sen tekemiseen menee, niin teen sille toisen samanlaisen kaveriksi, ja se on nyt keskeneräisenä täällä. Mulla on tämmöisessä karkkirasiassa nämä langat. Ja seuraava on sitten tehty tämän verran. Eli tuolla keskellä on se aloitus. Ja sitten tosiaan se on tämmöinen pussin mallinen silloin, kun sitä virkataan. Niin tästä spiraalina virkataan ympäri.
Ja sitten tosiaan virkataan aina sinne edellisen kerroksen kiinteän silmukan takareunaan vaan, niin siihen tulee semmoista raidottumista tuohon pintaan. Ja mulla on semmoinen ajatus, että tässä nyt suurin piirtein vaihtelee, että on vähän tummempaa ja vähän vaaleampaa aina vuorokerroksiin. Mutta olikohan se niin, että näitä vaaleampia lankoja mulla ei ole paljon, että täytyy niitä etsiä vähän lisää, että saatan tehtyä. Ja siinä olikin itse asiassa kaikki, mitä mulla oli käsitöistä tällä kertaa näytettävänä, tai siis tuommoisista neuleista ja virkkauksista, mutta mä oon ommellut jotakin ja kuvasin pienen pätkän niistä ennen kuin pistin pakettiin. En ole yhtään katsonut, miten se pätkä onnistui, mutta toivottavasti siinä on jotain semmoista, mitä voin teille näyttää, niin laitan tähän perään siis pätkän, mitä on ommellut. Ompelin sukulaislapselle vaatteita. Mä olin pitkään suunnitellut, että pitäisi hänelle ommella niitä. Ompelin kahdet leggingsit, kolme pitkähiasta paitaa ja yhden mekon. Kaikki oli trikoosta ommeltuja. Ja jos vaan muistan, niin laitan tuohon alle, että mistä lehdestä katsoin niihin kaavoja. Äkkiä ennen kuin laitan vaatteita pakettiin, niin kuvaan nämä. Eli ompelin meidän sukulaistytölle vaatteita. Siinä on nyt päällimmäisenä tuommoinen pitkähiainen trikoopaita, minkä ompelin ihan sen takia, että mun mielestä on vaan niin ihana kangas, että halusin siitä ommella jotain. Ja se ei ihan riittänyt, niin tuolla alalaidassa on eri väristä kangasta sitten jatkopala. Ja mun mielestä oli vaan tosi nätti kangas, niin halusin siitä jotakin ommella. Eikä kuitenkaan yhtään mun värinen, niin en itselleni halunnut ommella. Sitten siellä seuraavana päällimmäisenä on tommonen ryppyinen trikoomekko. Toi on aika pitkä. Ja kangas on semmonen, minkä ostin jo monta vuotta sitten. Tarkoitus oli ommella sitten itselle jotain, mutta oon sitten tajunnut, että se ei ole ihan mun värinen kangas. Mutta mun mielestä se on tosi nätti. Siinä on tommosia kukkasia ja perhosia. Ja sitten ajattelin, että ton hiattoman mekon alla voisi käyttää pitkähiasta trikoopaitaa ja leggingsejä, niin ompelin sitten kaksi settiä sen mekon kanssa käytettäväksi. Eli ensinnäkin on tommonen, missä on beissipohja ja valkoisia kukkasia. Sitä on pitkähiainen paita ja leggingsit. Ja sitten on tommonen, missä on valkoinen pohja ja kukkasia. Niin tätä on myöskin pitkähiainen trikoopaita ja leggingsit. Ja mun mielestä ne menee aika kivasti ton kanssa yhteen noin molemmat. Kaavat on suuri käsityö lehdestä. Voin laittaa numeroita tuohon alle, jos muistan, että mistä lehdistä nämä oli. Ja 110 senttisen kaavalla on tehty noi paidat ja leggingsit. Ja toi mekko oli sitten 110/116. Ja tosiaan täällä on nämä leggingsit. Ihan tämmöiset perus leggingsit. Koska kuukausi on vaihtunut, on aika kertoa viime kuun, eli toukokuun lanka- ja käsityötilastoista. Onnistuin käyttämään yli 1,5 kiloa lankaa toukokuun aikana, tarkalleen kilo 550 grammaa, ja siihen sisältyy 19 erilaista käsityötä plus 94 isoäidin neliöä. Ja noista 19 käsityöstä suurin osa on erilaisia päähineitä, niitä oli 14 kappaletta. Neuloin sytämyssyjä ja sitten semmosia joustinneulepipoja, mitkä todennäköisesti menee asunnottomien yöhön syksyllä, kun sinne varmaankin kerätään taas asusteita, tai jos ei mene sinne, niin menee sitten johonkin muuhun lahjoituskohteeseen. Ja no, mun lankavarasto ei pienentynyt kumminkaan ihan 1,5 kilolla, koska mä otin mun yrityksen langoista lankaa käyttöön 100 grammaa. Eli yleensä mä ostan jotain lankaa ihan sitä varten, että aion sen mun yrityksessä käyttää, niin en merkkaa sitä oman lankavarastooni ennen kuin otan sen sieltä oikeasti käyttöön sieltä
yritykseni lankavarastosta, koska on myös se vaihtoehto, että mä myisin sen langan sellaisenaan eteenpäin. Niin sitten vasta kun otan sen käyttöön, niin merkkaan sen omani, että saan myöskin merkattua ylös ne grammat, että paljonko sitä lankaa on käyttänyt. Niin, koska otin sieltä mun yrityksen lankavarastosta 100 grammaa lankaa käyttöön, niin mun lankavarasto pieneni toukokuun aikana 450 grammaa. Mutta mikä on tosi hyvin mun mielestä. Ja pääsin siis tavoitteeseen, että kuukaudesta pitää käyttää vähintään kilo lankaa. Muista kuukausitavoitteista, niin mä tein lahjoitukseen sukat ja mä tein lasten sukat myyntiin, mutta en saanut tehtyä aikuisten sukkia myyntiin, mikä olisi ollut se yksi kuukausitavoite, itse asiassa ainoa, mikä jäi viime kuussa täyttämättä. Sitten mulla on sellainen tavoite, että joka päivä pitäisi kuluttaa yksi lankakerä loppuun. No, se ei ole toiminut alkuvuoden aikana, mutta toukokuun aikana kulutin niin monta lankakerää loppuun, että sain ensin koko toukokuun 31 päivää täyteen ja sitten täydensin tammikuuta, sain sen täyteen ja sitten täydensin vielä helmikuutakin aika pitkälle. En ihan sano helmikuuta täyteen, mutta melkein. Ja mä siis seuraan tätä langan kulutusta mun bujossa. Mun on tämmönen lankakerä päivässä trackeri siellä ja värittelen aina sitten sen mukaan, kun saan käytettyä lankakerän loppuun, niin väritän sinne yhden ruudun. Ja sillä värillä, että minkä värinen se lankakerä on ollut. Eli toukokuussa käytin kaiken kaikkiaan 66 lankakerää loppuun. Sitten mulla on semmoinen tavoite, että joka viikko pitäisi neuloa tai virkata jokin päähine lahjoitukseen. Niin nyt toukokuun aikana sain senkin kirittyä, eli toukokuun loppuun mennessä mulla oli 22 lahjoituspäähinettä tehtynä. Ja sitäkin seuraan täällä mun bujossa. Tuossa on tätä muuta näitä käsityötavoitteita joka kuukaudelle. Ja sitten on tuommoinen, mikä värittelen, että jos on sitomyssy, väritän punaisella ja jos on joku muu päähine, niin sitten väritän sinisellä sen ruudun. Ja mun käsityöpingoonkin sain muutaman kohdan ympyröityä. Eli toukokuussa tuli tohon. Kumpissa nyt on? Käytä lankakerä kuukauden jokaisena päivänä. Mulla oli semmoinen kohta ja tuossa on sitten 10 sytomyssyä. Eli kun oli saanut koko vuoden aikana tehtyä 10 sytomyssyä, niin ympyröinti on sitten. Ja no, kovin lähellä ei ole bingo vielä millään rivillä näistä. Ja sitten mulla itse asiassa tuossa vieressä toi 31 aloitusta tammikuussa haasteen, että mitä mä oon siihen aloittanut. Oikeastihan mä aloitin 33 työtä siihen. Ja niistäkin sain ainakin yhden tehtyä nyt toukokuun aikana loppuun. Tein semmoset jämälankalapaset itselleni, mitä näytin ehkä viime jaksossa. Mutta muuta ei tainnut niistä valmistua. Syy siihen, että en ole ihan kauheasti ehtinyt käsitöitä tekemään, on se, että olen tehnyt enemmän töitä kuin parina viime kuukautena. Eli silloin huhtikuun alussa me pistettiin kokonaan ompelimo kiinni, koska silloin hiljeni ihan täysin. Sitten toukokuussa oltiin kerran viikossa auki, eli yksi päivä joka viikko. Ja nyt kesäkuun alusta alkaen ollaan sitten oltu muutamana päivänä viikossa auki. Ja yllättävän kiireistä on ollut. Välillä on ollut vähän turhankin pitkiä päiviä, mutta pitää tietysti olla tyytyväinen, että on töitä, koska oli todellakin niin hiljaista siinä keväällä jossain vaiheessa. Yleensä kyllä meillä hiljenee siinä juhannuksen aikoihin, koska monet jää lomalle ja ehkä ei sitten ole vaan tarvetta millekään uusille vaatteille tai sisuusien vaatteiden korjaamiselle tai millekään sisustusjutuille. Mutta saa nähdä, millainen tämä vuosi on, kun kevät oli niin hiljainen, niin ehkä sitten sitä kasaantuu kesään niitä töitä. Mutta juhannuksesta viikon eteenpäin mä pidän käsitöiden myyntinäyttelyä täällä Nokialla kotiseutumuseolla, eli Hinttalassa. Siellä on pihapiirissä semmoinen pitkä aitta, tai siis missä on 4 aittaa vierekkäin, niin siellä on
kesän ajan erilaisia käsityö- ja taidenäyttelyitä. Nyt en ole ihan varma, mitä muuta siellä on mun kanssa samaan aikaan. Että onko siellä yksi vai kaksi muuta näyttelyä. Mutta tämän hetken tiedon mukaan siellä on ainakin yksi toinen käsityönäyttely samaan aikaan mun kanssa. Ja mä siis pidän sitä vaan sen juhannuksen jälkeisen viikon. Ja maanantaina se museoalue on kiinni, mutta sitten pidän näyttelyä tiistaista sunnuntaihin, eli 23. kesäkuuta viiva 28. kesäkuuta. Ja arkisin se on auki 10-6 ja viikonloppuisin 10-3. Ja on siellä itse joka päivä paikalla. Tai jos satut olemaan liikkeellä Nokian suunnalla silloin juhannuksen jälkeen, niin tervetuloa katsomaan mun näyttelyä. Ja siellä on tosiaan se varsinainen museorakennus on auki. Sitten siellä on semmoinen näyttely Nokian historiasta. Ja sitten siellä on ihana kahvila, mistä saa herkkuja ja mikä on laitettu nyt täksi kesäksi. Enemmän sitten pöytiä ulos, että voi pitää turvaväleistä huolta ja nauttia silti kahvilan herkuista. Itse juhannuksen mä oon Turussa. Ei ole mitään sen kummallisempia suunnitelmia. Voi olla, että ollaan ihan vaan kotosalla. Ja sitä mä nyt vähän tässä odotankin, kun on muutama sen verran kiireinen viikko, niin ihan kiva välillä olla vaan kotona jonkun aikaa. Muutoin ei oo kesäsuunnitelmat oikein selkiytynyt. Edelleen on semmoinen ajatus, että ehkä varmaankin lähdetään Pohjois-Karjalassa käymään jossain kohtaa kesää. Me ollaan siellä joka kesä käyty. Toisina kesinä parikin kertaa, niin toivottavasti päästään tänäkin kesänä sinne, ainakin sitten kerran. Ja mulla on ihan mahdoton matkustushinku, ei niinkään, en halua mihinkään ulkomaille, ei ole semmoista, vaan ihan riittäisi, että saisin kotimaassa matkustaa johonkin ja tavata ystäviä, sukulaisia, tuttavia ja käydä jossain välillä vähän muualla kuin näissä nurkissa pyöriä, missä nyt on tässä viime kuukaudet pyörinyt. Ja se, että neulefestarit peruutu, harmittaa mua ihan hirveästi. En niinkään odottanut mitään lankojen shoppailua tai edes niiden ihkulankojen näkemistä, vaikka nekin olisi ihana ollut nähdä. Mutta odotin sitä, että saisi nähdä neuleystäviä ja vanhoja tuttuja ja tutustua uusiin ihmisiin ja olla vaan ja neuloa samanhenkisessä seurassa. Mutta täytyy varmaan sille viikolle keksiä jotain muuta hauskaa tekemistä, koska muuten mä vaan voivottelen kotona, että en sinne ne ole festareille päässyt, vaikka ei tietysti kukaan mukaan päässyt. Ja nyt näkee mun kameran tuo akku varoitusvalo alkoi vilkkuun, eli tästä on akku loppumassa, niin täytyy lopetella. Katsotaan, jos ehdin kuvaamaan vielä juhannusviikolla, mutta jos en, niin sitten menee pidemmälle se, mutta toivottavasti ehdin ensi viikolla kuvaamaan jonkun pätkän. Kiva, kun katsoit tämän. Toivottavasti viihdyit ja ihania kesäpäiviä. Heippa!